OH2 Arne X Heikki, OH2 Lauri Arne Kalle kautta B. Päivää vaan. Terveisiä täältä Espoolahden vesitornilta. 5959 ja KP20 Heikki Daavid. Joo, tämä Rookeri. Kiitoksia hienosta kusasta. Ja tuli taas niin uusi ruutu, että ensimmäinen alaruutu. Kiitoksia ja hyviä kusoja vielä ja 73 tuohon. Kakkonen Lauri Arne Kalle kautta PO2AXH. No niin, kiitoksia. Mä oon taas, ties kuinka monen vuoden jälkeen otin tän radion ja peilin kaapista ja tuli vorkkimaan. Ja oon tässä muutaman kuson saanut. Kiitoksia, hei vaan, lykkyä. Mä oon tossa 13 senttiä on tommosella pienellä pätsiantinilla vaan, et silleen kyllä paljon DX-iä vorkki, täällä ei tuu kova keli. Heippa rallaa. OH2AXH, OH2LAK kautta P. No, kiitos, hei vaan. Noin sinne. 10 gigan kuso CV:llä. Olisi mennyt varmaan FM:lläkin.